Moi ihanat! Nyt kun kevät on alkanut, teki mieli ajatella vartaloa entistä enemmän, koska pian on kesä ja haluaa laittaa ihania vaatteita ja muutenkin näyttää hyvältä. Joten mä ajattelen nyt tässä tehdä tämmöisiä videoita, oikein sarja niistä, että mun treenirutiineista. Eli kun mä käyn kuntosalilla, niin voisin kuvata ja kertoa vähän, mitä mä teen, miltä mä näytän, ehkä, ja mikä on mun mieliala, mitä mä ajattelen asiasta tai niin. Jotain sellaista, mitä liittyy treeneihin ja sitten voidaan verrata vaikka vuoden päästä, että minkälainen mä olen nyt ja minkälainen musta tulee vuoden päästä tämmöisellä treeniohjelmalla. Ei mitään ohjelmaa, vaan mä teen ihan oman ilon mukaisesti, miltä tuntuu. Ja sitten katsotaan, mihin se johtaa. Jos oot kiinnostunut, ja sä oot kiinnostunut, nähdä ok, niin laittaa tykkäyksiä ja jakoja ja mitkä ne on, tilaukseen. Okay, subscribe and see you. Nähdään. And if your language is English or some other else, you can choose here some settings to put translator to English language. So see you. Bye.